Modern-day humans may no longer be outnumbered by vast herds of wild animals or preyed on by large predators, but for some, this ancient affinity still persists. Tänne Tauliin, tälle pohtuikon ällän tahtaa tuottaa saamelas. Tälle johtan pohtuin tuottarin ja tälle tälle sisäännämis. Ja käsi tälle vasta toppi merreännämis. Tämä pohtu tuollu. Tämä lääkän muu vaimo lakaamus virikki. Lämmössä. Ja veikkole muuttu niin karas lämmössä. Tuottaris kalamon talkki, chavaa mannaan. Joo. Mun on auhta vuoraa saatcha muistanko johta. Pohdimme joukaa tuohkai. Kiitetään tulvis joukkaa. Ja oitsetan elu rasta. Tätä lohkana. Ja vuolikita junu salttu. Manka kätäjä. Tätä kalpitsa vasta. Ja loukai muinna haitsaa. Pohtui kun kalka huuma. Tätä kohi piti. Joo. Mutta on aikki. Tällä vas nuota tähän minä aikki. Tällä lähti mutturaan feudu. Jälä nuo hohpoin olla. Ei tahasta eikä pohtui kun huuma. No, kuokat ajoi, joki manja, limopi, kalketou, toja, loja, potsa, malakalu, lalu, lalu, lalu. Prehistoric humans depended for their lives on reindeer. So much so that they represented them in art. Now this might look like a nondescript pebble, the kind of thing you would easily step over if you were walking down a country path, but it's actually an extremely precious ancient artwork. It was made around 12,000 years ago in the south of France, and if I illuminate it with this raking light, you can just see that carved very delicately across the surface is a reindeer. A reindeer that is walking from right to left, it's got beautiful antlers, and it's turning over its left shoulder and looking behind it as it goes.